hei ja tervetuloa tänne Atlantin uutisten merimiesvarttiin. Tänään opetellaan paalusolmun teko. Ensimmäisenä tarvitaan paalua ja se pannaan suuruusjärjestyksessä pöytään. Näin, isot rahat alle, pienet päälle. Valutat aakkosjärjestyksessä ja sitten kääritään tälleen rullalle. Näin. Ja sitten tähän ympärillä tehdään solmu näin ja rahat pysyvät mukavasti tallessa. Tämä oli siis paalusolmu. Aha, ja näin eivät Azoreitten senioriitat pääse sinun rahoihisi käsiksi. Tämmöistä tämä on tämä meriseikkailu.